Kiitoksia. No niin, mä muutamalla sanalla kerron siitä, miten me Jyväskylässä tätä valinnanvapauskokeilua on toteutettu. Eli meillähän kokeilu alkoi viime vuonna helmikuussa ja silloin sitä aloitettiin 3 terveysasema-alueella, jossa on 62 000 asukasta näillä alueilla asuu. Ja valittavana tuotteena meidän kuntalaisilla on avosairaanhoidon ja sosiaaliohjauksen palvelupaketti. Eli käytännössä terveyskeskuspalvelut, mukaan lukien laboratorio- ja röntgenpalvelut ja sitten tämä sosiaaliohjaus uutena, jota meidän terveysasemilla ei siihen mennessä pahemmin ollut tarjolla. Ja asiakas valitsee palveluntuottajan vähintään 6 kuukaudeksi ja sitten tämä valinta astuu voimaan viimeistään 7 vuorokauden kuluttua siitä, kun se valinta on tehty. Nämä ovat ne meidän reunaehdot, jotka on nyt meillä sitten eri kokeilualueilla hyvin erilaiset. Ja vaihtaneita meillä viime vuoden lopussa oli tuommoinen reilu 3 000, mikä on 5% tästä väestöstä. No sitten me saatiin laajennus tämän vuoden alusta, eli kokeilu laajeni 5 terveysasemalle Jyväskylän alueelle ja sitten saatiin Uurainen ja Hankasalmi tähän mukaan. Me tietysti kiinnosti se, että miten palveluntuottajia mahdollisesti tulisi näille haja-asutusalueille ja miten meidän kuntalaiset niissä 2 kunnassa varsinkin käyttäytyy, jotka on tuolla vähän kauempana. Ehkä kokeilustakin johtuu, että tuottajia sinne ei ole uusia tullut, ne on kaikki meidän tuottajat tälläkin hetkellä Jyväskylän keskustassa, mutta asiakkaat on jonkun verran vaihtanut varmaan työstä johtuvista tai jostain muista syistä sitten tänne keskustan yksityisille palveluntuottajille. Nyt meillä on mukana 133 000 asukasta, eli lähes 1/2 maakunnan väestöstä on kokeilussa jo mukana. Ja toukokuun alussa vaihtaneita oli noin 4%, eli päälle 5 000 asiakasta. Ja meillä on 4 palveluntuottajaa tällä hetkellä mukana yksityistä. Ja sitten kun meillä tämä kokeilu laajeni, niin samalla meillä sitten myös julkisen terveysaseman vaihto tuli tänne meidän valintaportaaliin sähköiseksi. Ja siellä on sitten 11 terveysasemaa, joista kuntalaiset voi, totta kai tähänkin asti on voinut vaihtaa, mutta sen voi tehdä nyt sitten sähköisesti myös. Tietojärjestelmistä yhden dian teille näytän. Meillä Mia ja Leevi on tässä asiantuntijoita ja huomenna siitä puhuu vielä enempikin, mutta meillä palveluntuottajat käyttää Effican potilastietojärjestelmää ja siitä tietysti meillä on ollut paljon keskustelua, mutta siitä nyt tällä hetkellä lähdetään liikkeelle, että se on se, mitä tuottajat käyttää. Ja meillä sitten nämä kunnan käyttäjät käyttää Effectorin järjestelmää, jossa on tuottajien hyväksynnät, nämä valinnanvapauspäätösten hallinta ja kapitaatio hintaryhmät käytettävissä ja sitten asiakkaat käyttää ja palveluntuottajat Palse-portaalia. Nämä molemmat portaalit tuottaa Polykon Oy, mutta nämä on tällä lailla eri nimillä sitten meillä täällä asiakkaille ja kunnan käyttäjille. Ja Palsen kautta sitten asiakas pystyy vertailemaan palveluntuottajia. Siihen me on pyritty satsaamaan, että me saataisiin sinne sitä vertailutietoa. Ja tunnistautumalla sitten voivat tehdä tuottajavalinnan ja tietysti puolesta asiointia, myös alaikäisten puolesta asiointia. Ja siellä palveluntuottaja rekisteröityy, hakeutuu tuottajaksi, listaa asiakkaita ja muodostaa sen laskuaineiston. Me on koettu, että tämä on ollut toimiva malli ja me on tällä kyllä tosi hyvin päästy eteenpäin, että koettu se hyväksi järjestelmäksi ja sillä lailla pystytty sitten laajentamaan tämän kautta tätä toimintaa. No sitten tästä joitakin huomioita tästä kokeilusta.
Tämä sosiaaliohjaus on ollut ehkä haasteellisinta tässä saada käyntiin, ja se on vaatinut meiltä aika paljon resursseja, mutta ilokseni voin sanoa, että tämän vuoden puolella me on päästy tässä alkuun. Me on selkeästi löydetty asiakasryhmiä ja keinoja sitä toteuttaa. Tampere ja Hämeenlinna on meidän kanssa siinä ollut aktiivisesti myös kehittämistyössä mukana. Sitten palveluohjaajien valmennusta on järjestetty meillä perusturvan toimialueella niin, että meillä olisi laaja osaaminen meidän palveluohjaajilla tähän palveluohjaukseen. Me on tehty yhteistyötä nyt sitten käynnistetty Kelan kanssa ja maakuntavalmistelujen kanssa tämän palveluohjauksen kehittämistyötä. Runsaasti on yhteisiä tilaisuuksia yksityisten ja julkisten palvelutuottajien ja järjestöjen kanssa ollut. Ja se, mikä meistä on ollut tärkeää, että näissä tilaisuuksissa on sekä julkisten että yksityisten palvelutuottajien edustajat. Se selvästi sparraa myös meidän omaa toimintaa ja tuo semmoista yhteistä näkyä, miten me meidän niitä kuntalaisia jatkossa yhdessä palvellaan hyvin. Totta kai on sitten tilanteita, joissa tavataan erikseenkin näitä palveluntuottajia, mutta varsinkin silloin, kun suunniteltiin tätä palvelua, niin oli tämmöisiä yhteisiä isoja tilaisuuksia. No noista vaihdon syistä Vuokko puhuikin, eli meillä kanssa tärkeimmät vaihdon syyt on tämä lääkäriaikojen saatavuus, sote-keskusten sijainti ja sitten se oletettu palvelun laatu siellä sote-keskuksessa. Ja tämän palvelun ymmärtäminen ja sen sisällön ymmärtäminen on selvästi haasteellista meidän asiakkaille. Että nyt pikkuhiljaa meidän kuntalaiset on ruvennut tämän monien keskustelun ja kuntalaisiltojen kautta ymmärtämään, mutta silti sitä vielä välillä tulee kysymykset, mitä se sisältää. Ja me ollaan niin kuin sitä mieltä, että nyt sitten kun se määritellään jatkossa, niin sitä ei ihan kovin hevin pidä mennä sitä sisältöä muuttamaan, koska se ei ole helppo se viesti viedä kuntalaisille. Meillä ei tämmöistä erillistä kirjettä lähtenyt kuntalaisille, ehkä senkin vuoksi, että meillä on niin valtaisa joukko tässä mukana tässä kokeilussa. No sitten tietysti meillä on tässä matkan varrella selkiytynyt näitä järjestäjän tehtäviä. Mikael varmaan puhuu sitten maakunnan näkökulmasta tästä enempi, mutta että selkeästi näkyy tämmöiset tuottajahallintaan liittyvät tehtävät, johon liittyy kaikki tämä tämmöinen sääntökirjatyö, palvelun tuottajan kanssa tehtävät sopimukset ja tilaisuudet ja korvausten maksamiset ja asiakasmaksujen perimiset muun muassa ja valvonta tietysti. Ja sitten tämä asiakasohjaukseen liittyvä tämmöinen koordinointityö, josta puhuinkin, ja jota nyt on viety sitten eri tahojen kanssa eteenpäin, ja tämä sosiaaliohjauksen kehittäminen myös. Sitten on tämä verkostotyö. Paljon on tehty järjestöjen kanssa yhteistyötä ja järjestöstrategiakin täällä laaditaan, eli meillä on tosi aktiiviset järjestöt täällä Keski-Suomessa, jotka haluaa olla mukana sitten tukemassa tätä toimintaa. Ja sitten tietysti elinkeinoyhteistyö niin kuin elinkeinoyksikön kanssa on erittäin tärkeä sillä lailla, miten me tuetaan niitä meidän tuottajia tässä toiminnassa, ja meillä on siihen ollut ihan oma projekti yhteistyössä Sitran kanssa, joka on paljon auttanut meidän tuottajia eteenpäin. Tämä kunnan HYTE-työ, sen kirkastaminen ja tietysti tämä viestintä kaikilla lailla kansalaisille ja tuottajille ja päättäjille ja niin edelleen. Ja sitten nämä tietojärjestelmiin liittyvät tehtävät, joiden kanssa me täälläkin ollaan tänään koolla ja huomenna ja ylihuomenna. Miten mennään siihen tulevaan yhteiseen kokonaisarkkitehtuuriin ja mitä sitten jää tänne meille omia välineitä, joiden kanssa viedään seteleitä ja henkilökohtaista budjettia eteenpäin. Et meillähän palvelusetelit ja henkilökohtainen budjetti on jo Jyväskylässä käytössä tällä hetkellä, että meidän tietysti tulee viedä niitä sitten siihen tulevan lainsäädännön suuntaan. Tässä joitakin linkkejä, mistä sitten löytyy lisää tietoa tästä meidän hankkeesta. Siinä lyhyesti. Joo. Revola. No niin. Onko Riitalle kysymyksiä Jyväskylän suuntaan, että miten on?
asiat täällä menneet? Hilkka siellä. Sä Riitta mainitsit sen, jo tuttuja olla, mainitsit sen viestinnän siinä yhtenä haasteena. Niin miten te olette ratkonut sitä? Minkälaiset viestinnän keinot toimii ja mitä te ajattelitte, että voisi toimia, mutta ei toiminutkaan? Joo, tässä varmaan kans on eroja näiden eri kokeilualueiden suhteen, kun mä kuuntelen. Mehän saatiin vuoden viestintä- ja markkinointiteko tästä valinnanvapauden edistämisestä Jyväskylässä. Meillä ehkä, jota me esimerkiksi ihmeteltiin, niin jostain syystä Keski-Suomessa ilmeisesti ollaan sellaisia, että rakastetaan näitä isoja tilaisuuksia. Et kun meillä on ollut kuntalaisillat, niin niissä on ollut 700 henkeä kävi nytkin tämän vuoden puolella meidän kuntalaisilloissa kuuntelemassa, mitä se tarkoittaa se valinnanvapaus. Sitten aika hyvin me on saatu kuitenkin mediassa viestejä läpi ja pyritty olemaan aktiivisia somessa. Sitten meillä oli kaupunkilehden liite. Sitten meillä on vieraskielisiä esitteitä, 13 eri tämmöistä selkokielistä esitettä on käännetty 13 eri kielelle. Sitä tiedotetta, tätä tämmöistä kirjettä kotiin me ei kyetty toimittamaan. Että se varmaan monilla alueilla auttoi, jossa on pystytty lähettämään joka kotiin kirje. Mutta me on mietitty sitä, että me syksyllä haluttaisiin tuonne työväenopistoon ja kansalaisopistoon tällaisia yleisöluentotilaisuuksia. Ja sitten me on puhuttu, että ihan peruskouluun oppilaille, koska kun heidät niinku preppaa, niin sitten kotiinkin pikkuhiljaa sellaisia kotitehtäviä, että kerro mulle mitä valinnanvapaus, niin sieltä kautta. Niitä me on nyt syksyä ajatellen mietitty, jos tämä nyt tästä etenee, tämä lainsäädäntö, ja päästään jatkamaan. Niin. Mutta mahdollisimman montaa kautta. On aina eri ryhmät, ketä samat oppilaitokset. Ihan puhuttu, että vaikka tämmöisiä pop-up viestintäpaikkoja vaikkapa yliopistolla tai JAMKilla. Myöskin opiskelijat selvästi on sellaisia, että eivät niinkään lue lehtiä ja sieltä kautta seuraa, että opiskelijat oli meillä ne, jotka oli vähemmän kuullut tästä, vaikka tämä on opiskelijakaupunki, mutta he ei keskisuomalaista lue. Miten tuo nyt oli sitten, kun sinä oli, että kansalaiset koki sen valittavan palvelun haasteelliseksi, niin avaatko vielä sitä vähän, että kyllä, alussa tuli kysymyksiä, että muun muassa, että enkö pääsekään sille yleislääkärille, jonka sieltä listalta valitsen, kun menen tietyn tuottajan sivuille. Että me ruvettiin sitten vahvasti viestimään sitä, että tuottajalla on siellä toiminnan sisällä oma terveyskeskus, joka toimii kuten julkinen terveysasema. Että sitä viestiä vietiin, että sieltä ei voi niinku listalta valita ketään tahansa lääkäriä. Mutta huomataan, että meidän tavallisella kuntalaisella jopa yleislääkäri ja erikoislääkäri on sellaiset termit, että he ei erota niitä, mitä niiden merkitys on. Ja ihan sellaiset perusasiat, jotka pitäisi kyllä olla ihan kansalaistaitoa tänä päivänä, niin musta valinnanvapaus voisi olla yksi kansalaistaidon osa sitten jatkossa. Joo, kiitos. Tuolta otetaanpa takapenkistä kysymyksiä vielä. Tarja Vellonen tuolta Itä-Savon sairaanhoitopiiristä. Sellaista rupesin kyselemään niistä tietojärjestelmistä, että sanoit, että niillä palveluntuottajilla oli teidän järjestäjän tietojärjestelmä käytössä, niin oliko se osa niitä kriteereitä, että heidän piti käyttää sitä? Ja sitten toinen kysymys, että onko se iso prosessi jalkauttaa se potilastietojärjestelmä sinne palveluntuottajille? Se oli meillä sääntökirjassa ehtona, että he käyttävät meidän virtuaalieffikaa ja se asennettiin heidän koneille. Nämä meidän asiantuntijat varmaan enemmänkin osaa siitä kertoa. Ja ihan sen takia, että me turvataan se potilastiedon yhteneväisyys, mutta tietysti me odotetaan nyt sitten sitä ostopalveluvaltuutusta niin, että me voidaan toimia sitten kannan kautta jatkossa. Ja kaupunki maksaa ne kustannukset, mitä sitten siitä virtuaalieffikan käytöstä tulee, niin se on sitten, kaupunki korvaa sen palvelun tuottajille. Oliko siinä jotain muuta? Se ehkä on se tärkein. Joo.
Joo, sitten mä itse vielä kysyin tuosta, kun oli tavallaan sitä prosessia opittu niitä järjestäjän tehtäviä, ja tämä on ehkä sitten laajempi kysymys nyt kaikille kokeiluille ja niin poispäin, sitten kun tulee tämä pilottiasia ja nyt nämä, jotka valittiin, niin pilotoi ja sitten syksyllä vielä täydennetään sitä joukkoa, niin miten näette, että mikä on tavallaan paras keino, että me saataisiin kaikki tämä oppi, mitä nyt on syntynyt sitten taas niin kuin seuraaville käyttöön, että just kun on nämä kaikki tuottajien kanssa keskustelut ja muut, niin löytyykö siitä nyt minkä verran semmoista dokumentoitua materiaalia, jota pystyy hyödyntämään nämä muut maakunnat, jotka lähtee taapertamaan perässä? Ainakin sidosryhmätyöstähän me on sellaista kuvausta tehty, mutta mä ajattelin, että meitä on kyllä tosi paljon hyödyttänyt ne yhteiset tapaamiset, missä me keskenämme käydään, miten te olette tehneet ja löydetään niin kuin niitä yhteisiä tapoja. Että sillä lailla mä niin kuin tietysti STM:n puoleen käännyn, että on tärkeitä ne tapaamiset ja käydä niitä asioita ja selvästikin aina prepaata toisiamme. Että kuitenkin me on aika pitkä matka jo osaan kanssa kuljettu vuodesta 16 saakka yhdessä näitä asioita mietitty, että ei ne synny sille hetkessä. Hetkessä ne yhteiset näkemykset ja totta kai niissä vähän maakunnallisia kierroja on. Vielä vähän jatkokysymys tuohon Tarjan kysymykseen. Niin, mitenkä se valinnanvapaustieto, mihinkä te kirjasitte sen ja mitenkä se meni sille tuottajalle tiedoksi, että asiakas on valinnut hänet ja mitenkä sitä kokonaisuutta niin kuin tavallaan pidettiin hanskassa, että ketkä on valinnut ja mitä? Palvelun tuottaja näkee niiden asiakkaiden tiedot, jotka on heidät valinnut ja pystyy saamaan listauksen sieltä Effectorista, ketkä on hänen asiakkaitaan. Eli sen portaalin kautta tavallaan se valinta tapahtuu ja sinne muodostuu tuottajalle lista, ketkä on hänen asiakkainaan. Ja sitten me pidetään huoli siitä, että se palveluntuottaja pääsee sen asiakkaan tietoihin, ketkä on heidät valinnut. Eli heille muodostuu Effican sellaiset asiakasryhmät tuottajittain. Ja sitten se oli vähän hauska, kun kerroitte sen siinä alkuvaiheessa, kun panitte sinne fax-kenttään, sen sinne Effican talteen. Löytyy sitten niitä kenttiä, mitä ei muuten käytetä, niin sinne voi sitten hätätilanteessa integroida jotakin. Ja ilmeisesti nyt sitten on joku parempi ratkaisu ja sitten tulevaisuuden kannalta tietysti näihin perusjärjestelmiin pitäisi saada siihen asiakkaan perustietoihin nämä asiat, omat lokerot näille uusille kansallisille tiedoille, että varmasti vaatii, että siellä ne omat lokerot on ja sitten ne päivittyy sieltä Kelan palvelimelta aina sitä mukaan, kun kansalainen tekee omaa kannassa. Kyllä siellä jotkut yrittää mennä entisellekin palveluntuottajalle, jos ei ole niin kuin nokkela näkemään. Otetaan vielä tuosta yksi tai kaksi kysymystä ja sitten päästetään Mikael. Joo, moro. Niin sellaista kysyisin, että minkä verran teillä oli asiakkaana sellaisia ihmisiä, jotka ei pystynyt syystä tai toisesta itse tekemään portaalissa valintaa ja miten sitten toimitte niiden kanssa? Joo, nytpäs mä en äkkiä sitä tarkkaa lukua muista, mutta voisin sanoa, että ehkä 3/4 tekee portaalin kautta. Ja sitten loput joko siellä omalla terveysasemalla tai siellä yksityisellä uudella terveysasemalla. Voi mennä vaikka käymään siellä, niin sitten tuottaja tekee sen kirjaamisen sinne portaaliin. Joo, selvä juttu. Onko vielä jotain polttavaa, mitä haluatte saada kysyttyä vai mennäänkö pikkuhiljaa eteenpäin?